Okei, eli lämpimästi tervetuloa tähän Kuusamon kansalaistorin järjestämään tilaisuuteen, missä tänään keskustellaan ja kuullaan näkökulmia sisäilma-asioihin. Mä oon Niina Suoulla ja mä johdatan tätä keskustelua. Niikkosen Jouko on tässä reunassa, hän kuvaa tämän tilaisuuden. Ja vieraana meillä on tänään Tuula Kutus, työterveyshuollon ja ympäristölääketieteen professori Turun yliopistosta. Lämpimästi tervetuloa. Ja otetaan aikaa. Ja on hienoa, että täällä on mukana luottamusmiehiä. Sen lisäksi, että täällä on aiheesta kiinnostuneita kuntalaisia mukana. Sitten paikalla on myös Koillis-Sanomista Jani Väisänen, mikä pyysi sanomaan, että jos joku haluaa, että ei saa kuvata, niin nostaa nyt käden ylös. Yksi käsi nousi, eli kuvaa siihen suuntaan. Hyvä. Ja tämän tilaisuuden henki on se, että me ei päätetä. Me keskustellaan ja me ollaan täällä saamassa uutta ja arvokasta tietoa tästä asiasta. Ohjelma on sellainen, että aloitetaan Tuulan luennolla. Hän kertoo asiasta sisäilmaoireiden tunnistamisesta ja tämän asian ongelmallisuudesta yleisyydestä. Ja sen jälkeen käydään lyhyt keskustelu hänen alustuksensa pohjalta. Pidetään pieni tauko, jonka jälkeen katsotaan Jouko Niikkosen ja rakennuttaja-insinööri Jyrki Oikarisen tekemä video siitä, mitä Nilolla tällä hetkellä tapahtuu, mitä siellä on tehty ja miltä se tilanne näyttää. Videon jälkeen Tuula kommentoi sitä ensin, jonka jälkeen meillä kaikilla on mahdollisuus keskustella siitä. Ja sen jälkeen puheenvuoron saa Sini Aittakumpu vanhempien edustajana ja hän kertoo oman perheensä ja yleisempiäkin kokemuksia siitä, mitä huono sisäilma voi aiheuttaa. Ja varsinainen yleiskeskustelu käydään sitten Sinin puheenvuoron päätteeksi. Lämpimästi tervetuloa teille kaikille ja Tuula, ole hyvä. No niin, kiitos. Joo, hyvä, ihanaa lauantaipäivää kaikille, onko tämä liian lähellä? Hyvin kuuluu. Hyvin kuuluu, mutta ettei rupea särisemään. Joo, mä tulen tosiaan kuulusta, että mä asun Tampereella, mutta Tammisaaressa ja opetan Turun yliopistossa työterveyshuollon oppiaineissa. Ja tämä professuurini on ensimmäinen ja ainoa lajissa tämä ympäristölääketieteen professuuri. Semmoista ei ole muualla Suomessa. Mä olen aikaisemmin ollut töissä terveyden hyvinvoinnin laitoksella 20 vuotta. Ja myöskin useita vuosia työterveyslaitoksen palveluksessa ja sosiaali- ja terveysministeriössä 2 vuotta. Eli sekä sieltä virkamiespuolelta että sitten käytännön työstä on kokemusta ja myöskin tutkimusta tästä. Eli mä oon tämmöinen niin kuin noin sote-uudistuksen suunnittelijat sanovat, niin sote-veteraani. Eli olen ollut niin aika monessa hankkeessa mukana ja myöskin tutkimustyötä KTL:ssä eli THL:ssä Kuopiossa tehtyä, niin näitä hankkeita lähdettiin suunnittelemaan VTT-insinöörien kanssa ja sitten oli myöskin Kuopion kansanterveyslaitoksella omia insinöörejä eli Tampereella teknisellä yliopistolla valmistui näitä diplomi-insinöörejä, VTT-diplomi-insinöörejä ja sitten KTL omat opisto-insinöörit apuna koko asia silloin 90 lähti liikkeelle siitä, että sosiaali- ja terveysministeriön käskystä lähdettiin yhdessä selvittämään, mikä tämä sisäilmaongelma on ja mitä sille tulee tehdä. Ja tässä tietysti puolessa tunnissa tai 40 minuutissa on vaikea vetää yhteen ihan kaikkea, mitä arjesta tietetään, tämmöisiä päälinjoja. Eli lääkäri tutkii rakennusta, insinööri tutkii taloa ja sitten vielä kemistit, mikrobiologit tutkivat sitä talosta otettuja näytteitä, niin näiden perusteella sitten lähdetään selvittämään, mikä on sairas rakennus ja miksi ihmiset siellä sairastuvat.
Ja mulla puolella sitten kirjoja, siellä on sekä sairauskokoelman puolella asumisterveyden opas, ministeriön opas, ja sitten on opetushallituksen kirja koulurakennusten korjaamisesta. Sitäkään ei yleensä kunnissa kauhean hyvin tunneta, ja sitten oman kirjoittamani kirja Home ja terveys. Ne voi jossakin kohtaa laittaa kiertämään, niin voitte niitä katsella ja selailla. Se opetushallituksen kirja löytyy verkosta myöskin, asumisterveys oppilaan vastaava kirja löytyy Valviran verkkosivuilta, ja sitten mun oma kirja valitettavasti ei ole sähköisessä muodossa saanut. Mutta 30 vuoden tutkimustyön jälkeen niin maassa on aikamoinen hajannus ja epäyhteneväiset käytännöt ja myöskin tämmöisiä toistensa kanssa riideleviä koulukuntia. Se on hyvin valitettavaa, koska meillä oli jo mainin kaksi suosituksen aikaan 2007 hyvä konsensus ja yhteisymmärrys asioista, ja nämä suositukset on julkaistu Suomen lääkärilehdessä. Siinä oli parhaat sisältötutkimuksen asiantuntijat silloin koolla, ja kiireellisenä suomen kielellä on julkaistu mainin suositus. Mutta kuinka moni teistä on koskaan kuullutkaan mistään mainin suosituksesta? Niin, nämä eräät aktiiviset naiset, mutta kun kysyin tätä asiaa terveyskeskuslääkäreiden koulutustilaisuudessa, niin kukaan ei ollut siitä koskaan kuullut. Ja nyt kysyin myöskin, kuka oli lääkäreistä tietoinen valtioneuvoston terveet tilat 28 hankkeesta, eikä sielläkään myöskään yhtään kättä noussut. Onko täällä henkilöitä, jotka tietävät, mitä valtioneuvosto ja ympäristöministeriö on nyt asiasta tekemässä? Terveet tilat 28, onko tuttu asia? Eli yksi tassu nousi. Tämä on tässä moniarvoisessa ja tietotulvaisessa yhteiskunnassa niin ilmeisen vaikeaa saada sitä tutkimustietoa niin kuin kentälle tiedoksi. Siksi olen täällä. Ja kiitos siitä kutsusta. Mä olen ollut myöskin eduskunnassa kuultavana sekä eduskunnan sisäilmaryhmän kuultavana että myöskin ympäristövaliokunnassa kuultavana. Ja yli puoluerajoja ympäristövaliokunta oli yksimielinen siitä, että sisäilmaongelma on iso, laaja kansanterveysongelma ja asialle olisi kiireesti jotakin tehtävä. Ja myöskin tämä Satakunta-hanke, josta tässä kohta kerron sitten lisää, niin sen edistämiseksi ja myöskin potilaiden tutkimusjärjestelmien edistämiseksi ympäristövaliokunnan kanta oli yksimielinen. Siellä oli myöskin hallituspuolue, kokoomus, keskustapuolue, siniset, siellä oli sitten oppositiopuolueet, vihreät, sosiaalidemokraatit, perussuomalaiset, ruotsinkieliset. Kaikki olivat yksimielisiä eduskunnassa siitä, että nyt sisäilmasairaiden diagnostiikka ja hoito ja kuntoutus pitää saada kuntoon, ja he esittivät tämmöisen ympäristölääketieteen poliklinikan perustamista Turkuun. Ja olisivat antaneet siihen lisäbudjetissa rahaakin. Ja perussuomalaiset oli aina, joilla oli eriävä mielipide. Heidän mielipiteensä oli se, että tällainen sisäilmapoliklinikka pitäisi saada kaikkiin keskussairaaloihin, eli kaikkiin 22 keskussairaalaan. Muuten olivat samaa mieltä asiasta. Ja tämä on niin kuin poliitikkojen yhteinen tahtotila. Meillä on niin kuin tämmöinen yhteinen ihmisten puolue, eli nyt pitää niin kuin saada se tutkimustieto, jota 30 vuoden aikana on tehty, saada käyttöön ja asioita tehdä toisin ja paremmin. Ja tässä mielessä olen nyt sitten käynnistymässä Turun yliopiston rehtorin siunauksella ja tuella sitä Satakunta-hanketta, joka ei siis koske pelkästään Satakuntaa maakuntaa, vaan tässä on myöskin sanaleikki, eli me saisimme mukaan 100 kuntaa Suomessa tekemään asioita paremmin ja toisin. Ja tämä on täysin vapaaehtoisella pohjalla, ja kunnan täällä Kuusamon kaupungin viranomaiset voivat sitten päättää, haluatteko te olla Satakunta-hankkeessa mukana vai ei. Tässä mainitussa koulussa, jossa nyt sitten nähdään kohta sitten videopätkä, niin että mitä siellä ollaan korjauksia tekemässä, niin se on aika tyypillinen 50-luvun rakennus, ja tämän ikäisille
56 rakennusvuosien rakennuskannalle on tyypillistä tietyt sisäilmaongelmat. Siellä on usein riittämätön ilmanvaihtojärjestelmä, alapohjan rakennusjätteet maatumassa siellä perustusten vierellä ja usein vielä sitten kreosoottia, pipisilvyä tai tämmöisellä pentaklorifenyylitorjunta-aineella kyllästettyä puutavaraa. Saattaa olla jopa vanhoja ratapölkkyjä tai näitä isoja kreosootille kyllästettyjä muita siellä rakennuksen perustuksessa. Usein tämänikäisissä rakennuksissa on myöskin vanhoja öljysäiliöitä, jotka pahimmassa tapauksessa on saattanut vuotaa sinne alapuolelle. Huomatkaa, että tämä esitys on tehty ennen kuin olen tutustunut tuohon kohteeseen. Voi olla myöskin asbestia sisältäviä putkieristeitä, liima- ja saumalasteja ja niin edelleen. Ja kun näitä rakennuksia on sitten ajan saatossa korjattu, niin voi olla, että tiettyjä toimenpiteitä tehdään, joka sitten pahentaa näiden vanhojen altisteiden pääsyä sinne sisäilmaan. Voi olla se, että ilmanvaihto laitetaan kiinni viikonloppuna ja loma-aikoina, tai voi olla, että on tehty vanhaan rakennukseen, jossa on ollut ikkunakuljetus, koneellinen ilmanvaihto, joka on liian alipainen, ja se lähtee vetämään sitten sieltä rakenteiden kautta näitä epäpuhtauksia sisäilmaan. Ja sitten, jos siellä on vanhoja kosteusvaurioita rakennuksissa, niin ne on saatettu peittää sitten muovimatolla ilman, että niitä epäpuhtauksia on sitten vuosittu. 70- ja 80-luvun rakennuksilla on myöskin omat tyyppivaurioissa. Usein on matala perustus, huonosti tehdyt kosteuseristykset, kapillaarikatko sieltä puuttuu, tiiliseinien tuuletusraot puuttuvat ja sitten voi olla kattovuotoja, voi olla tiilivillat tiilirakenteessa, villat homeessa, alapohjalla että märkänä ja sitten sade- ja hulevesien pääsy sinne rakennukseen päin. Ja jos on salavia, ne saattavat olla kokossa tai kokonaan puuttua. Kun oppilasmäärät ovat vaihdelleet eri vuosikymmenenä, niin voi olla, että on liikaa lapsia sitten pienissä tiloissa. Kanavistoja ei ole huomattu. Ja jos siellä on suodattimia siellä ilmanvaihdossa, niin niitä ei välttämättä vaihdeta riittävän usein. Mitä uudempiin rakennuksiin mennään, niin siellä useammin siellä on myös viemärin hajuhaittaa. Ja viemäristähän tulee sitten mätänemiskaasuja, voi olla ammoniakkia ja metaania. Ja rikki, vetyä ja muita perkattaaneja ja tämmöisiä hyvin pahanhajuisia rikkipitoisia yhdisteitä, jotka sitten yhdistettynä tiettyihin kemikaaleihin, niin taas sitten kemiallisesti reagoivat keskenään. Ja aivan uusissa taloissa on sitten omat tyyppivaurionsa, jotka lähinnä liittyvät siihen rakennusvaiheen kiireeseen tai että annetaan materiaalia kastua siinä rakennusvaiheessa. Mutta kaiken ikäisiä täysin uusiakin rakennuksia nyt on selvittelyn alla pääkaupunkiseudulla ja eräässä kaupungissa niin on nyt vain 4 vuotta vanha rakennus, jossa on vakavia ongelmia ja sielläkin oli tämä viemärin hajuhaitta. Viemärien tarkastusluukut, lämmivierit ja nuo pystynousut, niin sieltä ne epäpuhtaudet sitten liikkuvat. Ikkunarakenteita edelleenkään ei kyetä tekemään täysin sääntöväriksi, varsinkin tuolla etelässä, kun tuulee ja se sataa pakkasvaraan ja ilmasto on kostea, niin siellä on ihan eri ongelmat kuin täällä pohjoisemmassa. Niin en niistä uusien talojen palveluista nyt sitten niin paljon puhu. Mutta miten tämmöinen ongelmanrakennus sitten tutkitaan? Se ei ole pelkästään lääkärin asia, mutta se on myös lääkärin asia. Se ei ole pelkästään insinöörin asia, vaan tämä on tämmöistä moniammatillista yhteistyötä edellyttävää. Ja tämä rakennusterveysasiantuntijakoulutus on niin kuin aika lailla minimivaatimus. Meillä on muutamia isoja toimijoita nyt Suomessa, jotka systemaattisesti on näitä koulurakennuksia lähtenyt tutkimaan ja en mitään erityistä firmaa halua tässä suositella, mutta mainitsin kuitenkin Kuntaliiton oman konsulttiyrityksen, joka on FCG Oy, niin heillä on tarvittava asiantuntemus tämmöisen rakennuksen kokonaisvaltaiseen selvittämiseen. Ja FCGllä on laskentamalli siitä, että kun nämä ovat tämmöisiä moniongelmaisia rakennuksia, niin
niin selvitetään se, että kannattaako sitä koulurakennusta korjata, tai mikä tahansa julkinen rakennus, päiväkoti, koulu, sairaala tai terveyskeskusrakennus. Eli kun ne korjauskustannukset ylittävät tietyn prosentin uudisrakennuksen kustannuksista, niin silloin FCG ei enää suosittele korjaamista, koska korjaukset epäonnistuvat usein ja niiden vanhojen rakenteiden riskiominaisuuksia ei välttämättä saada pois. Ja tämä on se, mitä itse suosittelen, että on tämmöinen tarpeeksi oman asiantuntemuksen ja kokemuksen omalla porukka, joka tekee sen peruskartoituksen kokonaisarvion nimenomaan riittävän laajasti, että jos on kattorakenteet, välipohjat, seinärakenteet, perustukset, ilmanvaihtojärjestelmä ja erilainen vauriohistoria sillä rakennuksella ja erilainen korjaushistoria, niin joku arvioi sen kokonaisuuden. Ja ei kannata lähteä korjaamaan osakorjauksilla sellaista rakennusta, joka on ehkä oikeasti tulossa. Nyt tästä tutkimuksesta huolimatta, niin Suomessa on aika paljon lähdetty tämmöiselle tiivistyskorjauksen linjalle. Ja siitä on jo ammattikorkeakoulutasoisia tutkimuksia aika monta, jotka ovat osoittaneet, että tiivistyskorjaukset eivät auta, tai ne auttavat vain puolen vuoden ajaksi tai parin vuoden ajaksi. Tämä FCG Oy:n toimitusjohtaja Juhani Pirinen on ollut aikaisemmin ympäristöministeriössä ja näiden hometalkoiden johtajana hän on puhunut voimakkaasti tiivistyskorjaamista vastaan. Siinä on kaksi syytä. Ensinnäkin se, että nämä tiivistysmassat ja käytettävät aineet on yleensä terveyden kannalta hyvinkin riskialttiita ja hankalia kemiallisesti. Ja toinen asia on se, että se vaikka se tiivistysmassa kohta ei antaisi periksi, niin se tahtoo ratketa siitä sen tiivisteen ja sen vanhan rakenteen välisestä saumasta. Ja sitten on taas rakoja ja ilmayhteys sinne alapohjaan, jota yritetään sitten estää. Ja tämä näiden toistuva tiivistyskorjaaminen, jossa on sitten vanhojen ongelmien lisäksi myöskin nämä uudet aineet haitta-aineena, niin se ei ole kauhean viisasta rakennuksen käyttäjien kannalta, eikä se ole viisasta rahan käyttöä myöskään kuntatalouden näkökulmasta. Yksi asia, jonka sanon nyt tässä, niin kuin muistan, niin yksi ruotsalainen keksintö on tämmöinen kaktiivihiiltä sisältävä matto, semmoinen Sheetrap-matto, jota voidaan käyttää tämmöisissä vakavissa alapohjaongelmissa, koska se estää sitten niiden kemiallisten haittojen sekä mikrobiologisten haittojen nousun sieltä alapohjasta ylös. Silläkin on tietysti oma pintansa, että sen ratkaisun yhteydessä ei talon tuoda mitään uusia haitta-aineita. Täällä ei varmaan kaamisesti ole Sheetrap-matolla ollut markkinoita, se on enemmän tuolla Etelä-Suomessa käytössä. No tosiaan tämmöinen koirakoulun käynyt insinööri, kun lähtee taloa tutkimaan, niin katsotaan ensin piirustukset, minkälainen tontti siinä on ollut, mikä on tontin aikaisempi käyttöhistoria, onko siinä mahdollisesti ollut joku vaikka vanha kaatopaikka tai saha siinä tontilla aikaisemmin, sillä on merkitystä. Ja sitten itse maaperän tieto siitä, onko jollakin savitellolla vai soraharjolla, onko siellä raaran ongelmaa. Ja niin, että tämmöiset asiat pitää selvittää. Sitten lähdetään katsomaan rakennuksen piirustukset, jos ne on olemassa. Ja myöskin korjaustapa selosta, miten sitä on korjattu aikaisemmin. Ja sitten ihan lähdetään tarkastamaan taloa ensin ulkopuolelta ja sitten sisäpuolelta asianmukaisesti. Tehdään kosteusmittauksia puraveistä ja pinnalta. Ja sitten lähdetään tekemään rakenneavauksia ja rakennenäytteitä. Eli huomatkaa, että kun sisäilmaongelmaista rakennusta tutkitaan, niin harvoin tarvitsee ottaa ilmanäytteitä ollenkaan. Mikrobipuolelta niitä ei suositella lainkaan tässä STM-ohjeessa. Ja sitten muutoinkin, kun selvitetään sitä, miten se rakennus tulee korjata, niin silloin kannattaa nimenomaan ottaa rakenteista niitä näytteitä. Kuntomittausten ottaminen on useimmiten turhaa. Ei ole vielä tullut vastaan sellaista rakennusta, missä villakuidut olisi ollut se ongelma, niin kuin se ydinasia. Yleensä nämä on näitä kemiallisia haittoja, tai sitten on kyseessä mikrobiologinen haitta tai näiden yhdistelmä. Sitten viemärikaasut on siellä vähän niin kuin kirsikka ravun päällä, joka kruunaa sitten tämän
kerroksen. Useimmiten rakennuksissa on useita vikoja, se ei ole vain yksi vesivahinko tai yksi vuotava putki, vaan yleensä ei vielä mitään riemastua liikaa, kun se ensimmäinen virhe löytyy, vaan siellä on niitä 5-15 erilaista ongelmaa. Kun näytteitä otetaan, niin pitää noudattaa näitä STM-ohjeita. Siellä tehdään paljon näytteenotossa erilaisia virheitä, ja sitten varsinkin kun niitä tulkitaan, niitä tuloksia, niin pitää noudattaa STM ja Valviran ohjeita näissä toimenpidearvoissa, muuten ollaan sitten hakoteille. Paineerojen tutkiminen ja tiiveyskokeet on usein tarpeen myöskin tämmöisissä vanhoissa rakennuksissa, niin tämän lämpökameran käyttö niin kertoo jo aika paljon. Usein kuljetetaan liikaa noita kosteusmittauksia, koska se vaurio voi olla vanha ja kuivettu, mutta jo siellä on kuivat mikrobikasvustot ja siellä on kuiva rakenne, joka tuottaa niitä kokkiyhdisteitä sinne sisäilmaan, mutta ei ole enää kosteutta. Eikä ehkä ole välttämättä kosteutta ollenkaan ollut, jos se rakenne on alun perinkin ollut viallinen ja väärä siihen kohtaan. Ja homekoirista, niin homekoira auttaa sitten insinööriä, jos ei koirakoulu käy. Insinööri löydä sitä vikaa, niin sitten saattaa siitä homekoirastakin olla apua. Ja sitten on näitä erityisvaativia kohteita, kuten sairaalat ja päiväkodit ja vanhainkodit. Ja aika merkillistä on Suomessa, että 30 vuoden tutkimuksen jälkeen meille ei näille kohteille ole olemassa minkäänlaisia viitearvoja. Eli ministeriöt ovat antaneet näitä asumiskohteille ja sitten koulurakennuksille ja toimistotyyppisille työpaikoille työterveyslaitoksen ohjeet, mutta näitä kaikkein sairaimmille ja herkimmille väestötyypille ei ole viitearvoja. Ja sitten se, että miten korjataan ja kuinka korjataan oikein niin, että kerralla tulee kuntoon, niin siinä maalaislääkäri ei voi oikein antaa tarkkoja ohjeita, mutta korjausperiaate sekä tässä sosiaali- ja terveysministeriön ohjekirjassa että oman kokemukseni mukaan on se, että ne haitalliset aineet ja vaurioituneet rakenteet on siitä rakennuksesta poistettava. Ilman sitä ei saada rakennusta kuntoon. Tästä on kymmeniä esimerkkejä tuolla eri puolilla Suomea, missä on koulurakennusta korjattu pintaremontilla tai tiivistyskorjauksella ja osaremonteilla, ja niistä ei tule hyvä. Tästä on olemassa myös väitöskirjatason tutkimuksia, kun terveyttä on seurattu, niin vain semmoinen kokonaisvaltainen huolellinen remontti on tuottanut hyviä tuloksia, kun taas sitten tämmöinen osakorjaus on saanut jopa lisätä mikrobialtistusta ja pahentaa sitä kemiallista altistumista, ja silloin ei oireetkaan häviä. Ja tästä on esimerkiksi Teija Mäkilinin ja sitten Taina Taskisen ja Anna Imosen väitöskirjatutkimukset olemassa. Tällainen todellinen pitkäaikaisseuranta Suomesta puuttuu, eli maksimissaan nämä seuranta-ajat ovat olleet 5 vuotta. Ulva Lingnellin väitöskirjassa tutkittiin koulurakennuksen korjauksen onnistumista 5 vuoden ajan, mutta tämmöisiä 2 vuoden ja 3 vuoden seurantoja on tehty aika monta. Mutta hyvin hitaasti nämä tutkimustiedot on siirtyneet käytäntöön, ja se on hirveän valitettavaa, koska nyt on niin kuin taas ollaan aloittamassa alusta tavallaan tätä sisäilmatutkimuksia, ihan näitä perusasioita, vaikka ne on tutkittu jo 90-luvun alussa. Ja sitten mikä on surkea on se, että teknillisten yliopistojen, Aalto-yliopiston ja Tampereen ja Otaniemen teknillisten yliopistojen tai Oulun ja terveystutkijoiden välillä on ollut aika vähän yhteistyötä. Eli tämä diplomi-insinööri Ulla Haverinen, joka oli meillä Kuopiossa työssä, niin hänkin meni sitten naimisiin amerikkalaisen sisäilmatutkijan kanssa ja muutti Yhdysvaltoihin ja elää sitten siellä. Eli se on niin kuin, se osaajien joukko on hyvin pieni, ja aina kun tätä sanotaan, että näiden insinöörin naisten aivovienti on Suomesta aivan surullisen voimakasta, eli sit, kun ihminen saa väitöskirjasta tehdyksi, niin ne viedään sitten, houkutellaan muualle ja pahimmassa tapauksessa tosiaan ulkomaille asti. Ja Aalto-yliopistosta lähti sitten Olli Seppäsen oppilas Jarek Kurnitski, joka alun perinkin on siis Virosta kotoisin, niin Jarek on nyt sitten Tallinnan teknillisessä yliopistossa professori, että nämä parhaat nuoret tutkijat sitten lähtee pois Suomessa.
mutta tuota, täällä kun ollaan sen kirjaimellisesti vedenjakajalla, niin pitää katsoa sekä itään että länteen ja vähän pohjoisempiin, eli mistä maasta me haluamme tässä asiassa ottaa mallia, niin Ruotsissahan ollaan sekä tutkimuksessa että korjausrakentamisessa meitä 50-20 vuotta edellä. Eli Ruotsissa on homekoulut jo korjattu, ei siellä käydä tämmöistä keskustelua kuin nyt Suomessa tällä hetkellä käydään. Ja tanskalaisten kanssa me tehtiin yhteistyötä kansanterveyslaitoksessa jo 2000-luvun alkupuolella, eli noin 20 vuotta sitten. Niin hyvin yksimielisesti tanskalaisten kanssa oltiin kyllä samoilla linjoilla. Nyt on ihan tuore käypähoitosuositus Saksasta. Ja siellä ollaan kyllä varmasti sitä mieltä, että homeelle altistumista pitää välttää. Ja varsinkin lapsia ja nuoria pitää tältä suojella. Ja tosiaan niin, näitä koirekyselyjä nyt on liikkeellä hyvin erilaisia. Se mitä itse käytän Turun yliopistossa ja oman yritykseni kautta, tämä Indoor Aid Oy on tässä sitoumuksessa mainittu, niin sidonnaisuuksissa tarkoitan. Niin nämä lomakkeet, joita itse käytän, niin nämä on validoituja lomakkeita, jotka on ollut näissä yliopistotason päätöskirjatutkimuksissa mukana, mutta nyt on kehitteillä myöskin uusia oirelomakkeita, joilla ei ole tämmöisiä valtakunnallisia viitearvoja, eikä niitä ole validoitu. Ja tässä mielessä niin täytyy myöskin muistaa, että meillä ei ole näitä vertailuaineistoja tällä hetkellä muille kuin koululaisille, ala-aste, yläaste ja sitten opettajille ja toimistotyötä tekeville naisille. Eli meitä puuttuu esimerkiksi vaikkapa palomiesten, poliisien tai sotilaiden sisäilmatutkimuksen viitearvot Suomesta. Mä olen nyt aloittanut tämmöistä tutkimusta, mutta niitä palomiesten ja poliisien viitearvoja ei ole vielä julkaistu. Naiset sairastuu nopeammin ja voimakkaammin kuin miehet ja tuota koululaisilla. Tilanne on hiukan toinen, joten pojat sairastuvat samalla lailla ja myöskin varusmiesikäiset nuoret naiset ja miehen varuskunnissa altistuessa niin sairastuvat vakavasti. Ja tosiaan näitä asukaskyselyjä tehtiin jo silloin 90-luvulla THL-koulukysely, niistä on valmistunut 4 väitöskirjaa. Työterveyslaitoksella on 1 vertailuaineisto pääkaupunkiseudun toimistorakennuksista. Mutta sen vertailuaineiston heikkoutena on se, että ne ei ole puhtaita rakennuksia, vaan ne on näitä työterveyslaitoksen valituskohteita. Eli heille on tullut työnantajalta pyyntö tulla asiaa selvittämään, niin sitten niistä kohteista on tehty myöskin heidän vertailuaineistonsa, jotka eivät siis edusta altistumattomia ryhmiä. Tämä vääristää näiden oikeuksien tulkintaa myöskin. Nyt tehtiin viime vuonna OAJin kanssa valtakunnallinen opettajien oirekysely, jossa oli 5000 vastaajaa, ja sieltä saadaan nämä opettajien viitearvot. Sitä ennen on opettajia tutkinut Matti Rautalahti, joka on OAJin toiminnanjohtajana tällä hetkellä. Ja tämä opettajamallinen vertailu, niin se tehdään nyt sitten uudestaan. Sairaalarakennuksista on Ulma ja Helgrenin väitöskirja. Ja sekin aineisto alkaa olla vanha, se on yli 10 vuoden takaa. Ja ruotsalaiset vertailuarvot niin on peräisin 70-luvulta, eli hiukan tuorempia vertailuaineistoja pitäisi käyttää. Se, että miten yleisiä nämä kosteusvaurioit ja sisäilmaongelmat sitten on, niin arviot vaihtelevat voimakkaasti riippuen siitä, keneltä kysyy. THL oma arvio silloin 2002, kun syntyohjelma päättyi, niin oli se, että 10% koulurakennuksista on kunnossa. Nyt kun on tehty sitten samanlaisia vertailuaineistoja kysymällä asiaa koulujen rehtoreilta, niin on saatu ihan toisenlaisia lukuja. Eli rehtorien mukaan noin 30% koulurakennuksista on niin huonossa kunnossa, että se haittaa normaalia koulutyötä. Eli tällä hetkellä arviot tästä, miten koulurakennusten kunto Suomessa on, niin se vaihtelee näiden vaurio-rakennusten osalta niin 10-35% välillä. Kaikkein huonoimmassa kunnossa on ammatilliset oppilaitokset. Yliopistorakennuksia ei ole systemaattisesti tutkittu, eikä terveyskeskusrakennuksia.
hoitaja-aineisto, joka on nyt mulla semmoinen 15 000 hoitajan valtakunnallinen aineisto, niin näyttää siltä, että hoitolaitoksissa on paljon enemmän sisäilmaongelmia kuin on tähän asti uskottu. Ja mitä nämä altisteet sitten ovat? Tässä kolmiossa näkyy niin kuin alhaalla ne tavallisimmat, helposti löydettävät, ja sitten yläpuolella on sitten ne, joista tulee niitä vakavampia oireiluja, ja toisaalta on sitten myöskin enemmän harvinaista, että tästä tavanomaisesta materiaaliemissiosta tulisi vakavaa terveyshaittaa. Että sen kosteus- ja homevaurion korjaaminen on periaatteessa yksinkertaista, mutta sitten sen rakenteisiin imeytyneen kosteuden ja mikrobialtistuksen poissaaminen on vaikeaa. Ilmanvaihtoputkien puhdistus on helppoa ja suodattimien vaihtokin on helppoa, kunhan se vaan muistetaan tehdä. Pölyjen varastopukit on otettava huomioon myöskin ihmisten mukana sinne rakennukseen kertyvät muut orgaaniset pölyt, kotieläinpöly ja niin edelleen. Ja sitten aina helposti on korjattavissa tämä viemärikaasuongelma, eli viemärien tulee olla sillä tavalla tiiviitä, että sieltä ei alimpainen ilmanvaihto sitten nostata näitä mätänemiskaasuja sinne rakennuksen sisään. Tästä viemärikaasuasiasta on puhuttu aivan liian vähän, ja se olisi niin kuin helposti korjattavissa useimmiten ilman, että koko rakennusta tarvitsee purkaa ja rakentaa uudestaan. Eli siellä on niin kuin tämmöisiä moninaisia ongelmia, joista osa on helppo ja osa on vaikeita. Ja tämä niin kuin rakennukseen imeytyneiden ja rakennuksen esimerkiksi seinien sisällä tai välipohjassa olevien homehtuneiden villojen vaihtaminen, se on vaikeaa ja kallista, mutta jos me sinne jätetään paikoilleen, niin sitten meillä on sen biologisen altisteen lisäksi sitten ongelmana nämä tiivistysmassat ja materiaalit, mitä siihen kapselointiin ja kotelointiin käytetään. Siitä asiasta meillä on aika vähän tietoa, mutta on aika paljon käytännön kokemusta. Ja sitten tämä 2,9 oli TXIP ja ftalaatit. Nämä ftalaatit on tämmöisiä muovipennittimiä ja 2,9 oli TXIP. Tulee muovimaton alla olevista liimoista ja tasoitteista. Tai sitten TXIP löytyy myöskin sisämaaleista. Eli näiden vesiliukusten maalien haehtuvat haitta-aineet, niin niistä on aika vähän yleistä tietoa vielä. Mutta VTT-tutkimuksissa ja sitten ruotsalaisissa tutkimuksissa niin on näihin asioihin kiinnitetty huomiota. No kun tehdään, mä olen siis lääkäri ja työterveyshuollon erikoislääkäri koulutukselta, niin teen näitä oirekyselyjä. Ja kun sitten kysely tehdään, niin sitten minulle kysytään, että no mikäs tämän ongelman nyt sitten aiheuttaa. Eli sen oireiden perusteella kirjan, infektiosairauksien kirjan ja sitten lääkärin toteamien sairauksien perusteella voidaan hiukan tehdä päätelmiä siitä aiheuttajasta, mutta ei pelkästään sen perusteella. Eikä voida pelkästään oirekyselyn perusteella sanoa sitä, että onko joku koulu purkukunnossa tai pitääkö sieltä heti muuttaa pois, mutta se on osana siinä päätöksenteossa, kun kaikki mittaukset ja arviot levitetään pöydälle ja tehdään siitä riskinarviointia. Mutta jos meillä on puutteellisesti tehdyt mittaukset, sanotaan isosta koulusta on vaan kourallinen mikrobinäytteitä tai ihan muutama kokkinäyte, niin silloin ei voida tehdä sitä riskinarviointia luotettavasti. Mutta niin kuin sanoin, niin ikäisillä rakennuksilla on tyyppivikoja, ja kun on nähnyt sen rakennuksen käynyt sillä sisällä ja nähnyt mittaukset, niin silloin ollaan sitten jo heti viisaampia. Riskinarvioinnissa on hyvä apuväline, jos se oirekysely on tehty, eli itse suunnittelee oirekyselyn tekemistä sekä henkilökunnalle että lapsille, koululaisille. Isot koululaiset voivat jo vastata itse, mutta pikkukoululaiset ja päiväkotilapset, niin heidän oirelomakkeensa täyttää vanhemmin yhdessä lapsen kanssa. Ja tässä, mikä idea tässä sisäilma oirekyselyssä sitten on, niin on se, että se on apuväline, jonka avulla voidaan seurata, onnistuiko se korjaus. Eli sen rakennuksen käyttäjien terveys ja hyvinvointi on kuitenkin se paras mittari siitä, että onnistuiko, tehtiinkö oikeita asioita ja tuliko siitä riittävän hyvä. Ja tätä toimintamallia suosittelen käytettäväksi myöskin täällä.
Ja sitten tosiaan, jos mennään johonkin erityiskohteeseen, joka on sairaala tai päiväkoti tai vaikkapa vammaisten hoitolaitos, niin silloin pitäisi vielä ottaa edellä mainittujen asioiden lisäksi huomioon sen potilasjoukon tai sen erityisherkän ryhmän omat tarpeet. Jos siellä on leukemian sairastuneita lapsia tai jos siellä on kehitysvammaisia potilaita, jos siellä on astmaatikkoja, syöpäpotilaita, elinsiirtopotilaita tai jotain, mitä sairaalassa nyt sitten myöskin on, niin heillä on sitten tarve erityispuhtaille tiloille. Kun sitten taas niin kun aikuinen henkilö, olipa se nyt mies tai nainen, palomies, poliisi, varusmies, upseeri, rajavartija, niin heillä on lähtökohtaisesti terveys- ja ihmisenpuolustus ihan eri kunnossa. He tavallaan niin kestää sitten vähän krouvempia olosuhteita kuin keskonen tai immuunipuutteinen syöpäpotilas. Ja tällä hetkellä meillä on vain näistä keskiverto-kansalaisista ja naisista näitä vertailuarvoja. Itse mä nyt sitten ilokseni päässyt tutustumaan sitten miesten olosuhteisiin varuskunnissa ja poliisin paloasemilla. Ja kosteusvaurioituneella paloasemalla palomies sairastuu, mutta terveellä paloasemalla palomies pystyy sitä vaarallista työtä tekemään sairastumatta. Eli mies sairastuu siinä kuin muutkin. Ja insinöörikin sairastuu kosteusvaurioituneessa yliopistossa. Ja tässä on nyt sitten näitä sairauksia, niin kuin sanoin, niin niistä tavallisista asioista tulee tavallisia oireita ja infektioita, ja yleisoireet, infektiot, jolloin kun tässä kohtaa siihen ongelmaan puututaan, niin terveys palautuu täydellisesti. Tulee terveitä, iloisia, hyvinvoivia ihmisiä, kenellekään ei jää pysyvää terveyshaittaa. Jos siellä on mikrobien lisäksi myös kemiallisia altisteita ja altistuminen on ollut pitkäaikaista, niin silloin olemme tässä kakkosvaiheessa tässä keskellä tätä kolmiota. Ja silloin siellä on jo sairauksia, jotka eivät ehkä enää koskaan parane. Siellä voi olla toksinen oireyhtymä, oireyhtymä, kroninen väsymysoireyhtymä, monikemikaaliherkkyys, tämän tyyppisiä asioita, jotka alentavat henkilön työkykyä aika rajulla tavalla. Ja mikä on näiden henkilöiden ennuste ja työkyky tulevaisuudessa, niin siitä meillä oikeastaan ei ole vielä kunnollista tutkimustietoa. Mutta näille henkilöille pitää järjestää puhdastila, jotta he voivat sitä omaa työtään sitten tehdä ilman, että terveys edelleen vaarantuu, ilman, että he menettävät kokonaan työkykynsä. Tämä on tärkeä asia, että potilaiden diagnostiikka, hoito ja kuntoutus on Suomessa vasta ihan suunnitteluvaiheessa. Tähän meillä ei ole vielä valmiuksia, eikä ole paikkoja, ei ole niitä sisäilman poliklinikoita. Terveyslaitos hoitaa Suomessa ammattitautidiagnostiikan, ja siellä tutkitaan vain niitä sairauksia, jotka ovat ammattitautina korvattavia. Meillä on paljon muita sisäilma-altisteisiin liittyviä sairauksia, jotka eivät ole ammattitautia. Joten ei terveyslaitosta kiinnosta, koska heidän tehtävänsä on nimenomaan ensisijaisesti tutkia työperäisiä ammattitautia. Ja siellä on sitten astma, homeopylkeuskun, ODTS ja harvinaissairauksissa sitten syöpä myöskin. Esimerkiksi asbestialtistukseen liittyvä syöpä on Suomessa ammattitautina korvattava. Samoin eräiden kemikaalien aiheuttama rakkosyöpä tai sitten mesotelioma, niin ne on ammattitautina korvattavia. Mutta jos lapsi sairastuu päiväkodissa tai koulussa, niin se ei ole ammattitauti, eikä siitä saa korvauksia. Eli nämä, niin kuin tämä sosiaalinen puoli ja tämä terveydenhoitojärjestelmän polut, niin niitä oikeastaan ei ole vielä hirveästi mietitty. No sitten aina välillä kuulee sanottavan, että kun eihän kaikki sairastu ja minkä takia vain osa sairastuu ja miksi ne on niin herkkiä. Pitäisikö siitä herkkyydestä vaan päästä eroon totuttaudumalla niin hoiteeseen. Tämmöistä keskustelua nyt sitten käydään. Mutta jos me katsomme sitä, mitä me tiedämme vaikkapa tupakansavusta tai asbestista, niiden terveyshaitat on tunnettu jo 50-luvulla. Ja tupakointiinkin suhtauduttiin aika lailla niin kuin vähätellen vielä 60-70-luvulla. Siellä työterveyslääkärin vitsinä kertovat toisille juttua, että kaivoksen lääkäri saattoi ihan vakavalla naamalla suositella sille kaivostyömiehelle, että hänen kannattaa ryhtyä tupakoimaan, koska se tupakka ei sen myötä niin kuin se kivipyly sitten yksi mitään yleisöjoukkoista. Että ei tule kivipylykeuhkoa. Se kannattaa tupakoimaan.
tällä tavalla työterveyslääkärit neuvoivat vielä 70-luvulla. Tai rautamakkuanaan tämmöistä siis rautavalvoa tekeville potilaille, niin heillä oli sitten se tupakan lisäksi se mopi ja pöly ja masuunin pölyt siellä. Näihin suhtauduttiin aika niin kuin sanotaan huvittuneesti naureskeille vielä, myöskin asbestialtistukseen. Muistan, kun itse menin työterveyslaitokselle töihin 1983, niin ylilääkäri siellä istui sikaria tuputellen siellä omassa huoneessaan ja työhuone oli sinne savusta, ja se ollut silloin vielä vaarallista. Eli viisaus on lisääntynyt tässä vuosien varrella, ja tämä ajatus siitä, että kuinka isoja riskejä me otetaan, annammeko me lasten altistua sellaiselle asioille, joista tiedetään jo 50 vuoden ajalta, että aikuiset siihen sairastuvat. Siellä voi lisätä syöpäriskiä tai astman riskiä tai kroonista bronkiittia. Pitääkö allergisia atoomikkoja jotenkin varjolla erityisesti, vai pitääkö heitä siedättää jollekin asialle? Ja nyt tämä siedätysasia niin on tavallaan niin kuin ymmärretty väärin. On ihan oikein siedättää pikkulapsia tutuille ruoka-aineille tai eläinepiteerille tai ulkoilman siitepölylle. Jos sitä vältetään, niin silloin siitä ei tule hyvä. Mutta näille myrkyllisille aineille, myrkyllisille toksisille kemikaaleille tai erittäin haitallisille mikrobille, niille ei saa siedättää, koska eihän me ketään siedätetä palloiselle kärvästienille tai asbestille tai arseenille. Ennen vanhaan kuninkaat ja keisarit pelätessään myrkytystä, niin nauttivat aamupuurossaan pienen päivän arsenikkiä. Siihen tottui siihen. Se arsenin annos isoni, ja se myrkytys sitten, jos sitä alamaiset yrittivät sitä kuningasta saada hengiltä, niin se ei ihan tavallisilla annoksilla sitten onnistu. Piti käyttää tikaria tai ampuma-asetta. Mutta tämä, että me, jos nuori henkilö aloittaa tupakointia, niin hän tähän yrittää ja oksettaa ja tulee päässä häntti oloon, että jos oikein opettelee, niin kyllähän sitä tupakointia sitten rupeaa kestämään. Mutta niin kuin tiedämme, tämä ei ole viisas. Eli kaikille myrkyllisille aineille, eli kemikaaleille, ei pidä tiedättää eikä lapsosia altistaa, kun me tämän kaiken jo tiedämme. Meillä on paljon asioita, mitä emme tiedä, mutta varmuudella tiedämme, että myrkyllisille aineille ei pidä ihmisiä siedättää. Emmehän me käytä valkoista kärmästientä anopin sienikeittoon, eikä kenenkään naapurinkaan ruokaa laiteta tai kouluruuassa ei ole myrkyllisiä sieniä tarjolla, mutta me hengitämme myrkyllisten sienten pölyä kuitenkin tämmöisessä vaarallisessa rakennuksessa. No sitten tämmöinen sana kuin epigenetiikka, se on uusi juttu, joka tarkoittaa sitä, että kun meillä on joku perinnö, mikä olemme vanhemmiltamme saaneet, niin miten niin käytännön tilanteessa otetaan se geenivalikoima huomioon. Epigenetiikka tarkoittaa sitä, että kun on jokin sairaus, tämä on vähän ikävä, kun on englanninkielinen kalvo, mutta täällä on tämmöisenä päätetapahtumana autoimmuunisairaus, kilttirauhasen tulehdus. Niin viisaat Amerikassa olivat tehneet tämmöisen tiedon reikäjuusto kuvan, kiitoksia vaan tuota leipäjuustosta, niin siinä ei ole reikiä, mutta tässä on tämmöinen emmentaalikusta malli, eli meillä on täällä hoilla geeni, joka on se, mitä me olemme perinneet vanhemmilta. Ja sitten on erilaisia muita geenejä, tämmöisiä immuunisäätämisgeenejä ja sitten on kilpirauhaspesifejä geenejä, ja sitten tulee ympäristötekijät ja ne siinä paikallisesti vaikuttavat aineet. Ja kun ihmisen elimistössä immuunipuolustus epäonnistuu, niin silloin tämä geneettisen valmiuden antama reikä niin kuin antaa sille laservalolle sitten tilan kulkea ja lopputuloksena on autoimmuunitauti. Ja sitä me ei enää osata parantaa. Se voi olla nivelreuma, autoimmuuni kilpirauhassairaus, tai se voi olla vaikkapa tulehduksellinen suolistosairaus, keliakia, haavainen paksusuolen tulehdus, nivelreuma, skleroderma. Mikä tahansa, mistä tiedetään, että siinä on geneettinen tausta. Mikä laukaisee taudin, niin silloin meidän pitäisi nämä ympäristötekijät tästä blokeilta tästä välistä. Vaikka on se pieni, niin ettei me sairastuisi. Ja se edellyttää niin kuin uutta ajattelua. Ja nyt tätä uutta ajattelua varten
näytän vielä tuon toisen esitykseni nyt tämän osan, missä puhutaan tästä Satakunta-hankkeesta. Ja minkä takia tämmöinen hanke, niin nyt kun meillä on tämä sisäilmaongelma iso juttu Suomessa, niin kaiken tämän tiedon yliopisto tarjoaisi kunnille koulutuksen, tiedottamisen ja autetaan näissä korjausinterventioissa. Tässä on kuva siitä oikeasta Satakunnasta. Porin kaupunki on nyt sitoutunut tähän paremmin tekemiseen ja paremmin korjaamiseen mukaan. Ja yliopistorehtori tulee sitten avaamaan tämän hankkeen. Siellä on meillä muutamia taajamia, niin kuin Rauman, Kankaan, Pääharjavalta, Ulvila ja Huittinen. Ja se, mitä kohteita me otetaan, niin nimenomaan lähdetään näistä kouluista ja päiväkodista, koska siellä on se meidän kaikkein arvokkain väestönosa. Lapset ja nuoret, joista kasvaa sitten aikuisia työelämään. Toki muutkin ovat tärkeitä. Siellä on sairaalarakennuksia, hoitolaitoksia, varuskuntia, poliisioikeustaloja, palokuntia. Ja sitten tämä valtionvallan hanke Terveet tilat 2028, joka tarkoittaa, että on tavoitteena saada kaikki julkiset rakennukset kuntoon 10 vuodessa. Kysyn STM-miehiltä, että uskovatko he siihen, että todella kaikki tilat saadaan 10 vuodessa valmiiksi ja korjatuksi. Niin, ylintarkastaja Vesa Mikkola sanoi vähän väsyneenä siinä nymähti ja sanoi, että ehkä ei saada valmiiksi, mutta ainakin päästään alkuun. Että hiukan on niin kuin taisteluväsymystä ministeriössä. Mutta täällä on sitten näitä, nämä tulee verkkoon sitten ja voi lähettää Kuusamon kaupungin päättäjille, mihin me sitoudumme ja mitä me emme suosittele. Me emme suosittele pintaremontteja, tiivistyskorjauksia eikä mitään vippaskoista. Se ei toimi. Ei biosineja, ei alemmisuja aineita. Ja kyllä kunnolliselle peruskorjaukselle, ilmanvaihdon oikealle käytölle, työpaikkakäyntien säännöllisyyden tekemiselle. Eli ryhdytään tekemään niin kuin ministeriön ohjeissa ja oppaissa on sanottu 90-luvun taas. Otetaan se tietokäyttö ja ruvetaan tekemään oikein. Otetaan vähän. Ja tämä nyt ei aika enää riitä minun kertoa kaikkea, mihin tässä sitoudutaan, mutta vapaaehtoisesti yhdessä. Ja ottaen se tieto. Minä olen sitä varten tällä kerran tutkimustyön tulokset sekä Suomesta että kansainvälisesti. Ja sitten kun ollaan täällä pohjoisessa, niin tämä hirsi- ja puurakentamisen käytön hyötyjen mittaaminen. Siitä pitää tehdä terveystutkimusta, jotta saadaan selville, että onko se hyvä ratkaisu. Hyvä laatu, parempi suunnittelu, parempi valvonta, ajusteettomuus. Ja sitten sote-uudistuksessa otetaan huomioon myöskin sisällä sairaiden diagnostiikka, hoito ja kuntoutus. Niin minä luulen, että tämän tähän kohtaan lopetan, niin tämä on vähän tämmöinen, että käsi ylös, kuka lähtee mukaan. Täytyy kuka tuolla Kuusamon kaupungin päättäjistä ilmoittaa tunnissa mukaan. Oliko se nyt tässä pystyssä? Niin, viimeksi kun olin valtioneuvoston järjestelmässä kuulemista täydellisessä, niin siellä heti jo Porin kaupungin johto nosti käden maskin. Nostikäden. Meillä on jo Nantali ja Lovisa ja Kokkola ja aika monta kuntaa mukaan. Mutta kiitoksia tästä. Mahdottomasti kiitoksia. Ja täällä on aika monta päättäjää mukana. Mutta nyt on yleisöllä mahdollisuus kommentoida tai kysyä lisää tästä aiheesta. Mä annan tämän mikrofonin mahdollisille puheenvuoroja pyydä. Kuka uskaltaa aloittaa? Kiitos. Minä kysyn tähän, minkä verran näistä korjatuista koulusta on tullut kuntoon? Onko siitä lukumääriä, prosenttimääriä? Ei valitettavasti ole, kun tätä seurantatutkimusta, niin kuin sanoin, tehdään 3 vuotta tai 5 vuotta. Ja nyt on Kuntaliitto ja Terveyden ja hyvinvoinnin laitos, niin heillä on ollut tämmöinen tutkimus, jonka nimi on Avater-hanke. Ja ne Avater-tutkimuksen
tulokset löytyy sieltä valtioneuvoston sivuilta, jos katsotaan vnk.fi ja terveet tilat, niin sieltä löytyy oikeasta laivasta, että siellä on linkki siihen avatetutukseen. Siinä lähinnä kysyttiin sitä kuntien isäniltä ja tuota emäniltä päättäjiltä, että kokeeko he, että kunnassa on sisäilmaongelmat hallinnassa. Ei ole semmoista tutkimusta tehty, että missä tuli hyvä ja missä ei tullut hyvä. Et hiukan on semmoista ilmassa tuolla, että kun se koulu on korjattu, niin vaikka oireilu jatkuu, niin sanotaan, että tuli nyt pois, että se on hysteria ja hämäpäppää. Että koettakaa nyt vaan uskoa, että se on kunnossa. Eli ei ole kunnollista seurantatutkimusta koko valtakunnassa. Sellaista kysyisin, että kenelle kuuluu esimerkiksi tämä Kuusamossa? Onko terveystarkastaja, jolta voi kysyä, jos kokee työpaikalla, että on huono ilma, ja onko terveystarkastajalla velvollisuus ottaa kantaa? Ei työpaikalla. Kyllä työterveyshuolto on se ensimmäinen taho, mihin pitää ottaa yhteyttä. Jos työterveyshuolto ei tiedä tai ei ota kantaa, niin sitten tietysti työsuojeluvaltuutettu oman työpaikan sisällön ryhmä, ja sitten yläpuolella on sitten aluehallintovirasto. Että työpaikoilla tämä prosessi on erilainen kuin asunnossa tai koulussa. Kouluissa se on terveystarkastaja ja hänen esimiehensä ja sitten kouluterveydenhuolto. Että jos työnantajalla ei ole tällaista kuin työterveyshuolto niin käytössä? Niin... Kaikilla se on lain mukaan oltava. Siis jos on yksikin vaarattu työntekijä, niin pitää olla ostettu työterveyshuollon alta. Se on laissa. Jos ei ole, niin silloin jo on työsuojelututkimus, se on ihan asteellinen tapa. Suomessa vain yksityisyrittäjillä on mahdollisuus olla ostamatta työterveyshuollon palveluita. Osaatko sanoa, että onko tällainen yhdistykö tai isopropanoli, niin onko tämä sellainen, että jos on tehty työpaikalla esimerkiksi tämmöinen pintaremontti, että on ollut aikaisemmin sädesientä ynnä muuta näitä homeita on todettu, ja sitten on tehty remontti, ja sitten on tämmöiset isot propanoolit, on korkealla, huomattavan korkealla, niin kun minä luin itse netistä, niin minulle tuli sellainen tunne, että olisiko näillä isot propaneilla yritetty peittää sitten näitä. Joo, on biosidista kysymys, ja se on niin kuin sanotaan, tuulilasinpesun esteessä on iso propanoolia. Mitään näitä biosideja ei saisi kosteusvaurion korjausten yhteydessä tai ainakaan korjausten sijasta ei saa käyttää. Siitä on ihan työterveyslaitoksen ja THL-suositus vuodelta 2016 olemassa. Että vähän tietysti riippuu siitä, että mikä työpaikka, että käytetäänkö siellä liuottimia laboratoriotyöstä kysymys vai. Tavallisessa työpaikassa ei pitäisi olla isottavaa muuja kyllä. Niin, siivousaineissakin oli tosi vähän. Jälkeen. Katsotaan, miten paljon terveempiä lapset ovat, niin siitä voidaan sitten myöskin laskea tämmöinen kustannusvaikuttavuusanalyysi, että miten paljon siitä oli hyötyä, että näin tämmöinen ratkaisu tehtiin. Semmoinen kysymys. On semmoinen laki olemassa, että oppilailla on oikeus terveelliseen ja turvalliseen oppimisympäristöön, ja se on ihan perusopetuslaissa. Niin tällä hetkellä tilanne on sellainen, että puhutaan Milon koulusta, siellä on remontti kesken ja siellä on osa oppilaista koulun sisällä ja osa on siellä parakeissa, nämä, jotka ovat pahiten sairastuneet. Niin haluaisin tietää, että miksi eriarvoistetaan oppilaat, kun kaikkien pitäisi olla parakeissa. Mitä mieltä sä olet tällaisesta? Me tullaan tehdä Milon koulun asiaa nyt sitten seuraavaksi. Katsotaan se videon pätkä ja sitten mennään niin yksityiskohtaisemmin. Periaatteessa on niin, että kaikilla lapsilla on oikeus. On se hyvä, että ne pahimmin sairastuneet sieltä poimitaan ensin pois, mutta ei se ole oikein niille terveille lapsille, että heidän terveydellään niin kuin kokeillaan, kuinka kauan siellä remontin keskellä sitä pystyy. Ainakin ne pitäisi hyvin
kaljupaineistoa ja osastoiden remonttialueet. Siellä takana herralla on käsi pystyssä. Eli Pekka Virtasen puheenvuoro. Niin, mä olisin voinut tietysti tuolle äskeiselle puheenjohtajalle vastata, että välitön syy on tietysti se, että ei kaikki mahdu parakkeihin, että niitä pitäisi olla hirvittävästi lisää, mutta tietysti aiheinen kysymys sinänsä. Mutta mun varsinainen kysymykseni olisi se, että jo tätä esitelmässä pikkusen sivuttiinkin, että kun tämmöiset homeoireet on niin valtavasti lisääntynyt, niin tietysti se osaksi johtuu näistä 70-luvun onnettomista rakennuskeksinnöistä, joissa tässä talossa tehtiin liian tiiviitä ja koneellinen ilmastointi usein on huonosti suunniteltu ja aiheuttaa näitä alipaineongelmia ja muita, mutta kuinka suuri merkitys olisi sillä, että ihmiset on muuttunut herkemmiksi esimerkiksi homeille mahdollisesti ylihygienian takia, eli sitä siedätystä ei ole saatu riittävästi. Eli Suomessa on huomattu, että vähiten allergioita ja astmaa on sellaisilla ihmisillä, jotka lapsuudessaan on asunut talossa, jossa on karjaa, kehittyy terve immuunisysteemi, joka ei hyvin reagoi. Niin missä määrin se näiden homeiden kohdalla olisi samasta ilmiöstä kyse? Tämän ykköstyypin allergian ja astman, se on ihan oma lukunsa. Ne ärsytysoireet ja toksitoireet, joita näissä hometaloissa syntyy, niin se ei ole ykköstyypin allergia. Tästä maalla asumisesta, niin siitäkin on Kansanterveyslaitos tehnyt tutkimuksen, sehän perustuu näihin saksalaisiin tutkimuksiin, joissa verrattiin Itä-Saksaa ja Länsi-Saksaa ja sitten Bayerin niitä maatalousalueita näihin kaupungistuneisiin alueisiin. Suomessa tutkittuna siinä on ero, kun on maanviljelijä lapsi ja sitten maalla asuva karjanhoitoa ja sitten verrataan kaupunkilaislapsiin. Niin siinä niin kuin 1- ja 3-vuotiailla on ero sille allergian puhkeamisessa, mutta ne erot häviää 10 ikävuoteen mennessä. Eli meidän niin kuin alakoulun ylemmillä luokilla ja yläkoulun lukioikäisillä nuorilla, niin sitä eroa ei enää ole. Ja nyt olen tutkinut näitä maanviljelijöitä. Meillä on maanviljelijän kysely 2500 vastaajaa, niin näillä viljelijäväestöllä on yhtä paljon astmaa kuin muulla väestöllä. Eli se ei siitä väestön keskimääräisestä astmaluvusta, ei viljelijäväestön astmaluku ei enää eroa. Eli jotain muuta tapahtuu yhteiskunnassa. Tämä maalla asuminen ja lypsykarjanpito niin ei näytä suojaavan edes siitä allergialta ja astmalta. Se oli yksi hypoteesi, jota on innokkaasti tutkittu ja on olemassa tutkimuksia, jotka tukevat sitä hypoteesia, mutta meillä on aika paljon tutkimusta, joka puhuu sitä vastaan. Tämä ylihygienia ei koske näitä homeita. Se voi koskea niin normaalin asuinympäristön bakteereita. Mutta se, mikä hometalossa tekee ihmisen sairaaksi, niin on aika jännittävä asia tullut esille, että kun se sama home kasvaa puutavaralla kierrän tai laudan päällä, niin se ei ole ihmiselle samalla tavalla myrkyllinen kuin se home, jos se kasvaa kipsitetyllä tai betonilla. Eli tämä kasvu alusta ratkaisee sen, tuleeko siitä mikrobista myrkyllinen ihmisille vai ei. Eli se valkoinen kärpissi on niin metsässä aina myrkyllinen, mutta trichoderma tai fusarium voi olla siinä, tai aureobasilium siinä puutavaralla kasvaessaan, niin siellä voi olla puukoulussa korkeammat homepitoisuudet kuin kivikoulussa, mutta kivikoulun lapsen on kuitenkin sairaan. Tässä Timo Kurtonien väitöskirjassa tehtiin nimenomaan, että sama mikrobi siirrostettiin puutavaralle, laskulevylle, kipsilevylle ja betonirakenteeseen. Ja osoitettiin, että se mikrobi tuottaa kissan keuhkosoluille ja ihmisen makrofagisoluille myrkyllisiä yhdisteitä, kun se kasvaa kipsilevyssä ja betonissa. Ja tämä niin kuin rohkaisee meitä kokeilemaan tätä hirsirakentamista ja puurakentamista, koska se vaikka hiukan homehtuisikin, niin se
on sitä maatalousmikrobustoa silloin se home, eikä samalla tavalla tee ihmistä sairaaksi. Ja itse olen kotoisin Malta ja tämmöisestä yksipäivätaloudesta, että on omakohtaista kokemusta tytär harrastaa ratsastusta ja niitä maatalousmikrobeja haetaan kyllä ihan huolellisesti. Nämä asiat on vaan niin kuin aika hyvin monimutkaisia, kun selvästiin ja homesieni kasvaa siinä betonilla, niin niistä tulee hyvin ärhäköitä ja ikäviä. Ja tämä myrkyllisyyden tutkiminen, niin se toksisuuden tutkiminen on nykyisillä menetelmillä ja mahdollista, sitä pitäisi tehdä enemmän. Sitten voitko kertoa, että mikä ero on käyttäjäkyselyllä ja oirekyselyllä? No ei siinä ole oikeastaan eroa. Niitä on eri nimisiä, että näitä oirekyselyjä on työpaikoilla, tämä Örebro-kysely, M40 ja sitten mun omat kehittämät kyselyt oli käytössä THL:ssä pitkään, mutta vuosia nyt ne eivät enää niitä käytä, jolloin minun yritykseni ja Turun yliopisto käyttää niitä vanhoja oirekyselyjä. Käyttäjäkysely on niin kuin oireiden kysymystä rakennuksen käyttäjä. No lähinnä semmoinen paperi, jonka olen nähnyt, niin siinä kysyttiin sitä, että onko joku haju esimerkiksi, onko rakennusta siitä haittaa tai tällaista, että on niin lähinnä... Olosuhdekysely. No sitten on näitä insinööritoimistojen kyselyjä, joissa he sitten lain mukaan saa kerätä terveystietoja, koska siitä on sitten taas omat tietosuojasäädöksensä. Jos kysytään pelkkää koettua sisäelämän haittaa, niin silloin he ei saada tietenkään tietoa siitä terveydentilasta. Se on näköjään sitten tulkittu sallituksi, mutta että kyllä mielellään oirekyselyn tekee terveydenhuollon ammattilainen niin, että siinä on mukana sekä se koettu olosuhde että ihmisen terveysvoiheet, sairaudet ja lääkitys, poissaolot, infektiosairaudet ja kaikki. Itse kysyn myöskin taustatietoja aika lailla niin kuin huolella, kodin kosteusvauriot, kotieläimet, tupakointi, vanhempien lasten osalta vanhempien tupakointi. Aina ei kaikki oikein tykkää sitten, niin tarkkoja asioita kulkitaan selvästi. Mutta lääkärillä on vaihtelovelvollisuus ja kunnalle sitten ne raportit kirjoitetaan siinä muodossa, että sieltä ei yksittäistä vastaajaa voi tunnistaa. Hyvä. Vastaatko vielä semmoiseen kysymykseen? Mua on monta kertaa ihmetyttänyt se, että sä itsekin puhuit tässä tai mainitsit siitä, että näiden asioiden väheksyminen pitää niin kuin lopettaa. Mutta mistä tämä väheksyminen kumpuaa? Tai mä oon kovasti miettinyt sitä, että mistä se tulee. Sillä on niin kuin pitkät perinteet, niin kuin sanoin, niin työtä. Jos lääkäri ennen vanhan sanoi, että joo, että rupeaa tantukakaan, että kyllä se yskä lähtee yskimelle ja kaivospöly lähtee sieltä se tupakka yskä mukana. Että aina on niin kuin jotenkin pidetty hyväksyttävänä sitten tietoista riskiä. Se on vähän niin kuin tämmöinen, uskaltaako sen nyt sanoa, että vähän niin kuin maskuliininen ajattelutapa. Että ei se nyt niin vaarallista ole. Se altisteiden varaminen on vähän tämmöistä akkaan puhetta, että minä mielelläni teimän tähän vihaisten mummojen joukkoon, joka sanoo, että älkää altistuko, älkää ottako tietoisia riskejä. Ja se koskee sitten erityisesti lapsia alaikäisiä, että kyllä minä siellä koulun pihalla, kun eilen käveltiin, niin siellä oli 3-4 poikaa, oli yhden vähän pienemmän pojan kimpussa ja ne retutti sitä siellä. Yksi aina otti yhdestä raidasta kiinni, niin sitten ne retutti sitä pitkin siellä lumihankkeen. Niin kyllä minä olin tästä joukkueesta ainoa, joka meni puuttumaan siihen. Ja sanoin, että hyvät pojat, että mitä te oikein teette? Ja sitten mieheni ja nämä muun mieheni sanoivat, että mitä sitten kaikki naisteluihin kannattaisi puuttua. Mutta minä olen semmoinen täti-ihminen, että menen ja puutun ja vielä ei ole Turkiin tullut muuten henkisesti. Hyvä. Hyvä. Kiitoksia. Nyt pidetään semmoinen noin 10 minuutin tauko. Jatketaan varttia yli. Ja katsotaan se video, kuullaan vanhempien puheenvuoro. Palataan tähän Milon tapaukseen vähän tarkemmin. Kiitos. Niin siellä on vielä sitä kahvia. Tehkää hyvin ja me